Tässä on meidän paukut. Me ammutaan. Ja tuossa on putki. Joo. Ja Jopi ampuu tikkatauluun tuosta. Hii! Tuohon se perkele meni. Hei kato, se on tripla. Tripla 7. 6, 9. No, Jopi ampuu snaippausta. Tuolta noin. Älä vielä. Jumalauta, mä en nähnyt mihin se lenti. No ammut tuohon tauluun. Oi, se osui, mutta kimposi pois. Tässä se on. Ui vitsi! Minne se meni? Voi saatanan runkkari. Tämmöisellä me ammutaan jo. Tää sattuu Toniakin perseeseen ihan kivasti. Jii! Tikka lentää! Hiu! Ai! 16. Hieno englantitikka. Suoraan naru. Vittu läpi meni. Yläreunaan. Siinä se on. Vittu se tippui tuohon. Tää meni kyllä komeesti. Suoraan narusta läpi. Muuten onko... Oh, fucking! Melkein bullshitti. Se on muuten ulompi bullshit. Ei oo sisämpi. Miten se on bullshit? Ai! Mut se on niinkun ulompi. Vittu meillä tukku yks paukku. Jos näette sen jossain ilo. Ja ne pian putusta. Oh! 14. Ja toinen shotti. 18. Se on kuollut. Sä mä tässä video. No. Oi vittu. Joo, tässä on tällainen mini blogan. Ja me laittaa sen pilluun. Eli pilliin. Ja ampuu tauluun. Jumalauta. Vesi on kamera vielä. Se ei nyt vaan tuppaa jäämään kiinni. Noin, se jäi kiinni. 13. Se on 13. Tuli vähän isoveli siihen viereen. Tupla 13. Nyt se ampuu taas. Oh, se jäi kiinni. Tuossa on se paukku. Se on 12. Meidän Logan. Siis pienempi versio. Jumalauta. 20.